Päivää. Moro. Täällä Jeffy Minecrafters. Tällä kertaa se. Tällä kertaa sanoin tuolla hehe. Niin. Tää video on Endermanien metsästysvideo. Siinä on tän aihe. Menitkin luppailemaan. Endermaneilla tarkoitaan Endermaneja. Annaat sen muuten ne 4 timanttia. Ja miten nuo chestpletin, kun viime jaksossa koimme kaupungin? Rikoimme testit. Ja vittu me inho tuota. Miks vittu se tuu lammas osi niin ne? Ei vaan niitä olisi, joka oli lapsi vähän sitten. Seksikästä. Me olisin kyllä punaiset, niin ihan voisi tehdä mahtoon sitten. Onko meillä... Onko sulla punaista työtä tai ruusuja? Ei. Eikä täällä ahdistella kyllä näitä ole. Eiks redstone vois käyttää vähän? Ei. Otetaan yöhön ja sitten lähettää miehen ruusuja sillä. Mä tilaan ruusuja. No. Ja minä olen muuten aloittanut tekemään HD Texture Packia. En tiedä käytä tämmöistä tästä videossa, mutta jotkut ei tykkää tästä Simple Packista, niin... Tästä PMF... PFMCS. Ja ei kuulemma aika moni tykännyt tuosta rikkoutumisen menimaatista. Mä oon päivittänyt se, kattokaa. Satana, minulla ei oo sitä. Toimiks se hyvin? Toimii. Miksi et on lähettänyt sitä minulla? Tiedä. Mä tein täällä sillä aikaa, kun yö tulee, niin täältä vähän... Onko se hieno? On. Mä sitten videosta. Hyi! On 7 timanttia. Mä ajattelin säästö timanttia. Nyt tulee se... Tiedoksi siitä tulee sellainen niinku narssimerkki. Mä... Jos joku haluu tietää, miksi mä hakkaan noin gravelikin pitillä, niin tiedoksi siitä tulee paremmin tota flinttiä. Sun tiedoksi ei kummiskaan tule. Miks mä hakkaan tätä tirttiä tässä pois, kun tää lattia pitää olla tirttiä? Mekään tekee vähän leippuun, ihan noita... Hei, pikku lehmä poika. Me aina tunnistaa Ermuun siitä, kun se Ermu on valkoinen. Tiesittekö sitä, että Ermu... No voi vittu, se on tottunut kaikki vähän. Tiesittekö sitä, että Ermu on valkoinen? Tämä tapankohan me Ermu viime jaksossa, koska minun varmaankin edes mieli se tapoi, mutta nyt tappaa yksi sitä, niin toivottavasti se ei ollut Ermu. En tiedä. Ei ole yhtään flinttiä vielä tullut. Heti kun otin lapion käyttö, niin kyllä. Mä en tähä ole yksi tolleen purkkiin, niin mä taas hakkasin dirttiä pois vaan. Tää oli ihan hidas pikki. Katsotaan se, kun joku effi ensin tällä. Onko mun se yks muori vielä tässä? Eipä kai. Ai sota. Elikkä me tästä voi tulla lyhyt jakso, koska... Sähän juuri tietoo. Tässä kun tietäis mikä tää on. Me vaan kuvata vaan tasan 20 minuuttia. Okei. Okay. Kui. Nolla minun syyt. Kerro mitä sitten. Jes, FNS 2 Umbreakin 2. Monille voi laitoit. 8. Okei. Lakiiko tää? Päivitettiin muuten tikkaita vielä. Niin jos joskus ei tosiaan tykkää jostakin jutuista, niin niitä voi kertoa vaikka tuonne jonnekin. Vaikka kommentteihin, niin me yritetään korjata niitä päivityksessä sitä. Foorumeille. No niin, nythän tää menee paljon paremmin. No ai satana. Tikki, ja jumalauta, mä katson ihan liikkaa jokkaista. Älä mainosta. Mainostamassa. Se on vaan yksi juttu Aparsillekin. Mä voin katsoa Facecamia sitten, jos meillä on joskus DGM filmispartia. Mitä? Elikkä me tarvitaan... Mitä sä sanoo mun äidistä? Mä voin käyttää jossakin sitten Facecamia, jos Oliver Streamissa, jos meillä on DGM filmispartia joskus.
Me laitetaan nyt tähän videoon sun Facebookin. Meidän arvotavaralaatikko. Niin, itelläs. Mä jotenkin kumpuvartio mulle arvotavara. Eiks koppelus tänne arvot kind? Jos muusta näin, mutta en mistä eiks laittaa sinne arvoa. Ja lapisla tuli. Totta kai. Aha, mulla on 3 kirjahyllyä täällä, vois laittaa ne sitten sinne. Noin, pitää vaan odottaa yö tässä. Hei, ruokakin arvotavara. Koska meillä on sitä niin vitun vähän. Vain. Satana Steam. On tää kyllä hyvä, tää on projekti. Niin mulla on 5 puukselfiä. Laitetaan se sinne seksikästi. Meillä on jostakin syystä Porkkerit! Mä en tiedä yhtään minkälaisessa järjestyksessä mä tätä hakkaisin. Me tarvitaan vielä 6 kirjahyllyä, niin me jään. 6. 7-10. Kato kautta näitä. 14 kirjahyllyä ennä. Vaka. Jätän poviin turva. Sä tarvii olla vaan 2 korkea. Mulla on 2 korkea. Mut ne... Kun me laitettiin nurkkiinkin, niin... Me ollaan rikkaita poikia, niin... Okei, me ollaan vitun köyhiä, meillä ei sun ruokaa. Mulla on ihan muutama vettä. Tulisin näitä munia, niin heittää tuohon. Kattais vaikka syntyis kana. Onks jo... Missä meidän kanafarmi muuten on? Farmilla. Siis siellä, missä nykyisellä farmilla. Miksi syvensit sitä yhdellä? Ei kun mä tein tässä pirttilattia. Tirtti. No, että, no yleensä, että joku kasvaa täällä. Niin. Seinät tehäs muusta näistä. Meillä on sitä lasten tulla vaihtakin. Minä on tehnyt etu yhden sen. Minkä yhden tuo? I am a dwarf digging. Hei, nää on syönyt muuten kaiken ruohon. Saatan. Te käyttää ne renkillä sen kanssa. Miten mun piti mistä tehdä? Aina mä tikään vähän tehdä munaa. Otan tortseja muuten vähän mukaan sinne. Tortseja mukaan sinne reissulle, kun sä heidät munan. Yöllä. No niin vittu, ärsyttää kun ei ne aurinkokuppa saa. Tää on huono juttu. Meidän pitää nukkua ja syö, koska Endermanit niin sitten ei spawnaa. Tai ei spawnaa ne, mutta ne lähtee samintiin. Doglerein. Doglerein. Pitäisikö laittaa? Kai sä ikinä tiedä. No ei pitäis kyllä tuota, en tiedä, ei pitäis. Ja niin jo. Okei. Okay. Okei. Okay. No, en mä taida kahakaan tirttiä, koska se tulee hyvin. Me on kerrankin ylpeä mun talosta, tää on ruma, mutta tää on silti hieno. Mä ootte mieltä. Hyvää kismet tietysti. Niin, me on tosiaan turkispeppereitä, jotka on ollut täällä. Meikaasta jaksosta lähti. Eli tää on ainakin 2 kuukautta. En tiedä 2, mutta 1,5. Mitä mä otin nyt tehdä? No sitten tänne tsesti vähän näitä munakiviä. No niin, yö alkaa tulla. Kyllä mä näen sen. Jippii isä. Jippii isä. Nää kaikki lehmät on kasvanut, by the way. Mulla on tullut vehnää, me ei lähteä ne paneskelemaan. Ja minäkärästi musiikit on rauhoittavia. Hei lehmä, älä oo sinne päällä. Anni kuka? Mä oon luikaa vehnää, elikkä. Hei nyt jumalauta tuotte kunnon läskeä. Jos joku ihmettelee, että mitä mä teen, niin mä yritän hakata sitä flinttiä. No niin, paneskelkaa. Ja miten vittu sä siipäisit tähän päälle? Alas. No niin, nuokin paneskelle. No niin. Nyt meidän lehmä aitos ihan tänään. Kun siipäätään vittu, miten siipäisit tänne ylös koko ajan? Se lakii vähän sen. No
Onko minä lähiömetsästykseen? Joo, mä hakkaan tälle kotona flintti. Mennäänkö me siis aavikolle vai hitten me metästä? Aivan sama. Se meidän rannalla kyllä varmaan olisi täällä. Laskelee tänne. Onko tuos... Ei vaan, oli zombi. Onko tuos... Eka... Onko tuos... Eka... Pahas oli zombi. Milloin tuos skeletona oli timantipikki, kun sen paita... Tuo zombin paita on tommonen timantipari. Sitten me huomattiin, että ei se sun skeletoni. Mä en olisi voinut ottaa minäkin tuu leivät tietenkin mukaan. Satana. Eikä hae ikkunasta. Sillä oli mörkö. Mitä täältä vielä? Tämä häkin silmiä totta kai. Täältä on taas, hävinnyt kaksi lassia mystisesti. Ei kun ne aina jää laittamatta. Siis tuossa on... Viime jaksossa räjähti se creeperi, mä täytyy se reijän sillä virtellä, enkä laittanut niitä laseja takas. Niin, varma. Kummiskin laitoi. Mitä? Eikö siis? Eikö siis kohta? Mitä mä etin? Ruoka. Minulla ei ihan... Ei mulla on rottaflessi, jes. Oi tuota herkkua. Vois Lapisilla tulisi tehdä ruokkaa, mä sen kyllä ei ole. Hei nyt lehmät, älkää hyppikä sinne aijalla, pysy käsillä vitun... Creeperissä! Creeper! Creeper on kuopassa, Creeper on... Relareja! No niin, sinä jäi. Siihen teet sitten semmoseen perkele ison reihin. No niin, ja nyt ne pienet lehmät pääsee sieltä. Ei pääse enää. Tää oli ihan siun vikaa, siihen harhautit sinut. Se on joku salaliittämätten kanssa. No niin, missäs niitä manneja ne oli? No niin, mulla on varmaan tulla kotoa ihan vitusti. Missä niitä manneja ne oli? No niin, ei sun tarvinnut sitä korjata, kun... Me mennään sinne mettästä, kun ne toi puolille. Okei, tuli muutenkin krippi vastaan. Täytyykö sun pelastaa? Kumpaan sun tämä lähtö? Täälläpä ei ole lähinaalikko. Okei. Tarvitaan... Kyllä ymmärrän. Tarvitaan puuta. Siitä. Noin. Katsotaan Kääkkää. Sinne meni. Voi vitun Steam, nyt on kyllä vähän kiireeltä, niin raiska näitä perkeleisiä. Ei mun nuo. Sano sitten, kun kuvasta on mennyt about 20 minuuttia, niin... Tästä tämmönen lyhyt jakso olisi muutenkin sun koneen vitun hidas uppimaan, niin saat vähän sanoa helpomman jakso. If you know what I'm saying. Kahdella iskulla zombi, ai. Täällä on helvetissä ermuja. No. Okei, löin sinun varmaan. En tiiä. Niin löytyy. Sori, sattuko? Kastan tää vähän enemmän kyllä joku XP-hakureissu. Kana. Meidän eläinfarmi pitäis varmaan jossakin jaksossa vähän improvata. Paa. Totta. Sekin on totta, mutta... Mä älän nää. 36. Sä oot varmaan eksynyt. Joo. Tuu tänne. Mä oon mitkä tuun kanan. No tuu nyt tänne. Minä tulen nyt. Tännekö? Näetkö sä mun nimeä? On helvetissä. No et ehkä näkää, kun mä oon kyykyssä. Ja nimeä ei näy seinien läpi, jos on kyykyssä. Mie on puussa. Auts. Kiippään täällä. Oi satana, miti pahin puut. Kiva. Oot se jungas? Onks mä oon jungas? Täällä rannalla. Aija, mitäs? Siis en meidän biitsillä, vaan täällä
tällaisella rannalla. Kyllä täällä on aika paljon noita rantoja. Tässä on sitä samaa rantaa tuossa. Mulla on aika paljon kumppuva. No ei kyllä yhtä, mulla on vaikka 10. Siis sulla koton. Tuolla on tuo murta pentsi. Ja kaks teidän täytyy tulla. Ai päivä herra zombi. Tunne tänne. Siis joo. Tässä on iso... iso juttu. Auks. Mitä? No niin, mä teleportasin. Vitu haksari. Tää ei hauska, kun se jaksaa, että vaan saattaa. Tuossa sulle vene. Sinä. Oot jo nähnyt yhtään Endermanne. No, missä sä nyt taas oot? Tuolla just jo on yks. Kaukana. Mä oon tässä. Et ottanu edes sitä venettä. Mikä mä heitin no. Sulle. Se on mulla täällä, mikä, missä on. Täällä on Endermani, RTS-koulu. Au! Vittu! Tuskelee tullut saatana. Missä se nyt on? En mä sua kaipa. Pitäisikö mun ottaa mukaan tuon veneen, jonka siihen vittuu? Ei sun tarvinnut kyllä, kun mulla on... Täällä on, no, täällä on Endermani. No se on tuolla sitten. Se on täällä. Kuule ne vituskeleita, kiitos. Kiitäni kumar. No nyt meni kyllä ennen osu. Enderman. Ja nyt tuu Hermanni. Laita tuon. Meni. Tuos. Voi vittu. Tämä on nysvä kakkapölly. Tule vaan, tule vaan, ei pelota. Ahaha, vitulti. Aamu tulee. Nuolet ei sitten teho niin kuin ne teleporttaa heti ennen sitä osuni karkku. No voi paskaa! Tuon kukkaus. Mä oon ihan helvetin vähän kanna. Ois varmaan ihan kiva selvitäkin. Enter per! Mä sain sen. Nytte! Tästä on varmaan mennyt... Varmaan tulosti joka arille. Mennyt vartti mennyt. Mutta mä teen nyt et näin. Voi vitun kusipää. Mitä? Takas se päivä. Kun meillä on vasta jepä... Endermanen metsässyvideo. Yksi Enderman. Jee! Tää on tavallaan minulle kyllä valleepaa kehitystä. Mä tulet mun perässä sitten. Uimalla tai veneellä. Ei mulla on venettä. Mihin sä sen kadotit sitten? Keleet on sen reijät. Mistä sä tulet uimalla? Mulla on kyllä puuta. Älä hätäile. Onks sulla se kartta? Ei. Mä oon kartoittanut tää alue jo. No voi vittu! Lakittavasti, noin. Kuolema väärä uskoa sille. Taas mä eksyttää niitä asioita. Mä oon käynyt täällä ennen. Kiva. Tosi kiva. Ah niin sinne saar... Jaa, onks se niinku aavikko tai jotakin? Tuolla tän takana on vielä aavikko. Okei. Okay. Me rumutaan tän fenne. Mä kerron mut. Muuten siihen lakittaa ne kahdesta. Mulla on puuta kyllä. No mulla sitä on. Kyllä on. Se... Kova sprint. Meitä sitä kananmunalla. Älä! Tuolla on zombeja tuolla ylhäällä. Saatana, parissa kiristiillä. Hahaha, ja kuoli. Haha, nyt se tänne haa. Endermanneja kaksi kappaletta. Kaksi. Syön. I'll save you! Tänne vaan, ei pelota. Mitä? Jee, yeah, that's what you get. Mitä sitä on enemmän? Mui vittu! Saatan, mihin saan Ender Pearl. Joo. Mä lähetin vähän enkä, onks sulla ruokka? On. Mitä sä tää kajat? Sano... yhden. Jotakin, kiitos.
Aamu tulee. Pia. Mä tulee mukavalla tämmönen laavaakka. Ja tämmönen leijuva saari. Mä oon tähän sellun nätti rakennuspaikka. Ei puita lähelläni. Niin... ois ollu nätti tosi nopeita tuuskeleita. Ei siis... mikä tää? Zombi. Joku vastaava. Täällä on aavikko. Mhm. Muistatko miten pääsee takaisin? Muistan. Reittu. Melkein räjähty. Mitä? Melkein räjähty. Mä en oo kuullut tässä... Kyllipällipäjää. Mä en oo kuullut tässä Let's Playssä ollenkaan. Sä oot kuollut tota heti ekassa jaksossa. Älä kuset. Kyllä milloin me tiedän milloin me kuolee milloin. Ai vittu en. Joku tyyppi oli jotakin syyttänyt jossakin paikassa, että niinku tuo vesi oli tuosta kirkasta, niin se oli sille vittu se ei oo kirkasta ja tälleen niinku tullu. Se mulla oli oppipineeni sinne kuvassa. Mm. Astu mut oikeutta. Mä näin kun se räjähti, mutta en kuulu. Hyvä. Elikkä tykkää mitä tapahtuu. Tää on perkeleesti Skellingtonia. Kyllä vähän nyt runoista. No niin, nyt sit on mennyt se 20 minaa. Ihan just opetut. Vois käydä mennä kotiin ja... vähän mä levutan tässä. Ja lakitan. Voi vittu kun lakaa. Jei. Missä sä joudut? Ai vittu. Mä oon täällä. Ja sinä minun sinä syy. Joo. No mennään takaisin. Päätetään tää lyhyt jakso siihen. Sun paita on niin saman värinen kuin tuo hiekka. Mitä? Paita on niin saman värinen kuin hiekka. Välikkä. Mulla on nätit armurit. Tykkään. Mitä mieltä? Ai vittu. Minun! Minun nuolet! Satana kuitenkin. No sä saat pari. Nuoli. Sä saat pari, ei sitten. Tästä vielä kotiin voidaan speedappaa tästä. Jos opit sen. Osaan. Kyllä mä osaan sen. Jos speedup lähtee nyt. Tää jakso oli nyt sitten vaikka tässä, elikkä tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa, käykää tykkäämässä FB:ssä ja Twitterissä ja Steamin ryhmään liittykää ja niin edespäin. Kaikkea muuta mukavaa. Se on moro. Moro.